Moi, se on Evgeni Särki, rohkeuskouluttaja, bloggaaja, puhuja. Mua pyydettiin jakamaan vähän jotain perustietoja musta itsestäni, millainen tyyppi mä oon. Koitan tehdä tämmösen tutustumisvideon, niin katsotaan, miten lähtee. Eli homman nimi on 30 asiaa minusta. Mä oon syntynyt huhtikuussa vuonna 90 silloisessa Neuvostoliitossa Tallinnan kaupungissa. Suomeen me tultiin perheen kanssa tammikuussa 94. Alkuperältäni mä olen inkerin suomalainen, mutta oikeastaan koko elämäni mä oon kokenut itteni täysin suomalaiseksi. Mä oon asunut Helsingissä 9 paikkaa, Espoossa 1 paikkaa sekä 1,5 vuotta aikoinaan Espanjassa, jossa mä olin vaihto-opiskelemassa. Koulutus. Mä oon käynyt 2 tutkinnon, eli lukion ja amiksen. Amiksessa mä olin datanomi. Ammattikorkeakoulusta taas mä oon valmistunut liiketalouden tradenomiksi erikoistumisena yrittäjyys ja markkinointi. Tällä hetkellä mä asun hippikommuunissa 9 muun ihmisen kanssa. Tää on jo 4. hippikommuuni, jossa mä olen asustanut. Mun perheeseen kuuluu iskä ja äiskä, ja sen lisäksi mä myös seurustelen. Mä tykkään tosi paljon liikunnasta, ja mua kiinnostaa erityisesti kehonpainoharjoittelu ja kamppailulajit. Luonto ja eläimet on tosi läheisiä mulle. Tykkään yli kaiken katsoa kaikkia luontodokkereita ja käydä luonnossa liikkumassa. Lukeminen on mulle kans tosi tärkeetä. Kirjat on ehdottomasti yksi mun elämän isoimmista sisällöistä. Mä oon tosi huono laittamaan ruokaa, mutta mä koitan kovasti opetella. Se on vaan tosi vaikeeta. Mulla on oma ammattiblogi, ja mä oon blogannut vähintään kerran viikossa vuodesta 2011. Mulla on myös oma yritys, Rohkeuskoulu, joka on kanssa pyörinyt tossa 2011 eteenpäin, ja mä kutsun itseäni rohkeuskouluttajaksi, koska opetan rohkeutta. Mä oon myös kirjoittanut 4 kirjaa, joita mä myyn mun blogini kautta. Käykää katsomassa. 5. mä kirjoitan tällä hetkellä. Mä käyn myös pitämässä paljon koulutuksia ja puheita kouluissa, yrityksissä, yhteisöissä ja sen semmosissa. Mun salainen nörttiharrastus on historian opiskelu, ja ellei mua kiinnostaisi sen rahan tekeminen, niin salainen ammattihaave on alkaa historian opettajaksi. Mä oon myös tämmönen ällöttävä maailmanparantaja hippi, ja kaikenlainen maailmanparannus ja asioiden muuttaminen paremmaksi on mulle tosi tärkeitä aiheita. Mä oon harrastanut huorolaulua 4 vuotta, mutta mä oon edelleen niin huono, että jopa mun oma äiti dissaa mua. Musaa me kuuntelen aika laidasta laitaan, ja katsoisin, että mun Spotify-playlistillä on 405. Jos pitäis nimetä joku yksittäinen muusikko, jota mä fiilistelen tosi paljon, niin se on ehdottomasti Maija Vilkkumaa. Entiseltä ammatiltani mä olen valokuvaaja, mutta ei mulla oikein ollut ikinä semmoista täydellistä kiinnostusta tai minkäänlaista visiota, niin mä lopetin ne hommat. Mun ylivoimaisesti suurin terveyspahe on liian sokerin syöminen. Mä voin vetää loputtomasti kaikkea hyvää ja ahdistaa tosi paljon kaikkia nämä makeen syömistä demonisoivat elämäntapavinkit. Oikeasti chill out, nauttikaa elämästä. Suomen ja enkun lisäksi mä puhun venäjää ja espanjaa, ja kyllä se on niin, että kielten osaaminen tekee elämästä aika mageeta. Kannattaa opetella. Kauhea klise, mutta ihan oikeasti. Kielet on tosi jees. Henkisyys ja hengellisyys on mulle kans iso juttu. Mä en oo sinänsä mikään uskovainen, mutta uskonnot aika lähellä sydäntä, ja kaikki uskonnot. Mä näen uskonnossa paljon enemmän hyvää kuin huonoa. Ja jos pitäisi joku niinku tämmönen elämänkatsomus valita, mitä mä seuraan, niin kyllä se menee aika lähelle tommosta tiettyä niinku käytännön buddhalaisuutta. Mun mielestä ylivoimaisesti tärkein sosiaalinen taito on hyvän tahtoisuus muita ihmisiä kohtaan. Mä oon koukossa siihen, että mä pääsen joka aamu katsomaan uutiset ja lukemaan sieltä kaikki maailmantuska juttuja, mistä tulee surullinen olo. Siitä sain hyvää motivaatiota päivään. Joskus mä tykkään vaan alkaa yhtäkkiä heittää freestyle räppiä. Vaikka mulla ei löydy edes päästä mitään käppiä, mut silti meininki on aika nättiä. Ja mä kirjoitan myös runoja ja haluaisin siinäkin kovasti kehittyä astetta paremmaksi. Kiitti, että katsoit. Jos tulee jotain kysymyksiä, pointteja ja juttuja mieleen, heitä tuohon alle, peukuta videota, tilaa mun kanava, hyvää meininkiä on tulossa lisää. Kaikkea hyvää, voimia, rakkautta. Se on moi moi!